Isänpäivä. Isänpäivä on juhlapäivä. Se on virallinen liputuspäivä. Isänpäivää vietetään Suomessa marraskuun toisena sunnuntaina. Isänpäivää on juhlittu Suomessa 1970-luvun alusta alkaen. Isänpäivänä onnitellaan isiä. Isälle annetaan lahja ja itse tehty kortti. Isälle valmistetaan hänen lempiruokaa. Joskus perhe käy ravintolassa tai kahvilassa. Päivää vietetään yleensä perheen kesken. Isälle sanotaan hyvää isänpäivää.